Kurpi Forest ja Tauko Torstai tässä, tervehdys. Hei, tänään ollaan täällä Pro Rexi-messuilla tai päivillä. Ja tärkeän asian tiimoilla, eli kuormituksen hallinnan ja palautumisen kulttuurin huomisen äärellä. Ja tänään ehkä, niin kun, tai täällä on tänään ollut myös meidän suuri idoli, Minna Huotilainen on ollut tälläin niin puhumassa, niin Mikko voisi kertoa muutaman ajatuksen, mitä sieltä tuli. Joo, Minna kollegoineen Helsingin yliopistolta niin on tehnyt tutkimuksen jo useamman vuoden ajan seurannut niin kuin rehtoreiden hyvinvointia ja kuormitusta ja palautumista. Ja siitä nyt oli tämmöinen tulosesittely täällä Minna ja kollegansa olivat lauteilla. Niin sinänsä hyvin kiinnostava tämä tutkimus, nyt kun se on tehty 3 vuotta, niin siinä näkyy juuri tämä, tietenkin tämä pandemian vaikutus hyvin ja miten se on vaikuttanut. Niin selvästi ne tulokset osoittaa sitä, että rehtoreiden kuormitus on lisääntynyt ja työuupumus lisääntynyt ja työn imu laskenut. Ja erityisesti nyt niin kuin se erityinen piirre tässä niin kuin rehtoreiden työkuormituksessa on se, että nyt niillä on entistä enemmän tavallaan sitä koko yhteisön niin kuin tavallaan kuormitus siitä koko yhteisön jaksamiseen liittyen. Eikä ehkä niinkään tavallaan se on se erityinen piirre, mikä tässä niin kuin pandemian aikana tietysti noussut esiin. Ja ne on tehnyt kattavan tutkimuksen erilaiset niin kuin kyselydataa ja muutakin. Ja erityisesti niin kuin oli kiinnostava, kun he esitteli uneen ja palautumiseen liittyvää niin kuin, mittaridataa, jossa oli hyödyntänyt First Beatin näitä sykeväliin perustuvia mitta-antureita. Ja esimerkiksi, tästä mä lunttaan tästä muistiinpanoista, niin esimerkiksi kuormitus aikatapissa koko ajan. Esimerkiksi niin kuin tämä unen määrä niin on se on nyt säilynyt niin kuin tasaisena, mutta se mikä se on selvästi näyttäytyy, että niin kuin 2020 ja 2021 niin se unen palauttava vaikutus on laskenut selvästi. Eli se, joka näkyy tämän sykevälivaihtelun näkökulmasta ja myös siitä niin kuin First Beatin mittaamasta unen laadusta. Ja toinen kiinnostava kulma, kun First Beathän mittaa vuorokauden ympäri sitä palautumista ja toisaalta stressiä, niin se aika, jota nämä rehtorit sitten niin kuin päivittäin saavat sitä niin sanottua rentoa aikaa, niin on laskenut yli viidestä tunnista niin kuin selvästi vähän reilu 4 tuntia, joka jo lähtökohtaisesti yllättävän vähän päivästä, kun miettii sitä stressaavaa aikaa, sitten on vastaavasti ollut niin kuin 16 tuntia. Siinä on tosi kiinnostava tulos ja täytyy nyt niin kuin sit katsoa vielä tarkemmin niin kuin tätä tutkimusta sitten, kun se tuolta netistä kaivaa. Se ei kyllä selvinnyt, että onko se vielä ihan niin kuin julkaissut näitä muuten kuin tälleen esitysmielisenä tuloksena. Okei. No, tärkeä dataa, vaikka ehkä niin mukavaa, mutta silti niin kuin, että tämän äärellä me ollaan ja ehkä Tauko Torstai kiittää tähän. Kyllä, kiitos, moikka.